Moikka katsojat, tänään pelataan Stumble Guysia pitkään aikaan. Viimeisimmästä Stumble Guys-videosta on ollut aika paljon aikaa. Tää on ylipäätään videosta. Täytyykö nyt tää koko peli? En muista, onko mulla gemei tai mitään jäljellä, ei kait. Toivottavasti menee paremmin kuin viimeksi. Viimeksi ei mennyt hyvin. Ei todellakaan. Nyt teitä katsoja. Nyt mulla on melkein 2500 tilaa ja tavoite olisi ennen synttäreitä 10 000 tilaa, mutta se on mahdoton, sen mä tiedän. 3000 on hyvä ennen synttäreitä. Minun. No niin. Ei nyt. No niin. Verran ilman niitä 5 upgrade. 5. No ei tullut spesiaali, tuli vaan joku 3 tokenia. Okei. No niin. 5 kaikilla. No niin, 5. Tulee vaan rareskini. Ei, tuoltakin taas. Okei. Halloween ja Mr. Beast. Täältä varmaan saa tokeneja näihin hyrreihin. No tästä niin. 5 hyviä, paljon tokeneja. Se on 5. Näin se on. Ja Mr. Beast hyrrään täällä oli 35. Se on reikon tokeneja. Tai free juttuja, mutta missionit. Mennään sit vaan suoraan peliin. Noniin, hyvä mappi. Ei. Tää on huono. Mä en oo koskaan pelannut tätä mappia, mutta yes. Ei vitsi tänne nurkkaan. Et jaksaa! Nyt jo aika. Come on, päästä peliin. Ei! Tää peli menee. Mä en halua hävitä vaan jonkun bugin takia. No niin, mä hävisin jo. Meni pois tieltä. Ihan oikeesti. Meinasin hävitä vaan sen takia, kun joku äijä tulee mun tielle. Tässä oli timeri samalla. Tää on vähän muuta. Toivottavasti voitettais, mä oon kerran voittanut. Mut se oli millisekuntilla se voittokerran. Ei, mä tippun. Mä tuun tippumaan, mä en oo hyvä tässä. Mun taktiikka on vaan hyppää tollaseen juttuun ja pomppaa. Tonne nurkkaan. Tohon. Yes. Ei. Nyt mä hävin. Ei. Eliminated. No mä liimaan suoraan. Noniin.
Äkkiä niin päästään seuraamaan. No niin, missioni. Shimitoken Run. Ei. Yritetään vetää turnausta. Siellä minä. Mä oon vetänyt ainoastaan kerran tätä. Mä oon päässyt finaaliin ja mä sain sen 20 tokenia takaisin. Joka tää on hankalaa tässä. Tässä on niin paljon pelaajia aluksi ja sulla ei oo aikaa jos melkein yhtään mennä. Koska täällä tulee sellaisia esteitä, joista ei vaan voi päästä läpi. Mä oon muuten unlockannut tällaisen emoten tällaisen. Mä en oo mikä tää on. Liiku. En ala emolta. Oot väärä. Mene. Jes. Ettö niin mua. Ettö niin mua. Ei. No niin, se on sit siinä. Melkein. Tuo mä en jaksa tätä. Mä en kirjaimellisesti jaksa vetää mitään turnauksia. No niin, äkkiä vaan mä en jaksa tätä. Vaikka mulla onkin 80 kemiä, en silti jaksa. Ja mitä? No joo. No niin, täällä on jotain. Aivan 50. Eli saadaan vielä hyrrä. 30 hyrrää. Tuli vaan joku epikki. Ei legendaari, se on hyvä. Keskipä ok. Mennään Nurmjava. Ei jaksa mitään turnauksia. No niin, ja tää on joku vaikea taas. Mä oon kyllä vetänyt vaikeampikin mappeja. Et sä jaksat, mäkin tuun tostaa. Mene! Mä hävisin jo. No niin, mä hävisin. Mene. Siihen tolppaan. GG. Joku jäi maaliviivalle. Mä oon vielä hengissä. Noniin. Ei. Mä tipun aina tässä. Kun ei tuu mitään vaikeet hyppyä, niin kaikki on. Oli älättynyt. Yes. Kato tosta on. Mene. 8 tippuu. Oi. En mene sentään yli. Hyvä. Ei. No niin. Yes. Elätkö niin mua? Yes, qualified finaaleihin. Ensimmäistä kertaa. About 10 minuuttia videota. No se on ihan tarpeeksi, kukaan on melkein katon loppuun saakka.
jotka katsoo, niin respect. Ei, tää on ainoa mappi, missä mä oon kerran voittanut ja se oli ihan millitilkku. No niin. Et jaksaa. Et sä oikeesti jaksa, no nopeammin lähtee. Jes. Temppeli. Ja voi vitsi. Jes. Se on siinä! Ei! Ei, joku voitti. No mä liimaan suoraan. No niin, vielä on 2 juttua unlokkaamatta. Laimataan. Täällä on vielä 150 pysyä. No niin. 50, 30, 15. Se on 30. Hyrrä. Neljä kertaa, 10 kertaa epikki. Eli se on pelkkä 10. Eiköhän tää video alkaisi olemaan tässä. Muistakaa tilata kanava, tykätä videosta ja kommentoikaa jos haluatte 3. osan. Moikka!